Joo, tervehdys kaikille. Mä oon tosiaan Olli Passanen ja tää meikäläisen puhe tässä niin käsittelee suomalaisen asutuksen vaiheita niin vuosina 300–1600. Eli tää on sellaista aikaa, kun tavallaan suomalaiset oli jo muuttanut Itämeren suomalaiset tänne Suomeen ja alkoi syntyä tämmöinen erillinen Suomen kansa tästä Itämeren suomalaisesta kantakansasta. Ja sitten nämä eri Suomen heimot levittäytyivät eri alueille. Miksi tämmöinen aihe sitten on tärkeä tietää tänä päivänä? Niin se on tietysti se ylipäätänsä meidän on hyvä tietää meidän esi-isien historiaa, mutta sitten tämä on myös tietyllä tavalla ajankohtainenkin nykyään. Viime vuosina Suomea on tiettyjen propagandistien toimesta verrattu Euroopan siirtomaavaltoihin, jotka valloitti uusia alueita toisilta mantereilta ja ajoivat sitten näitä alkuperäisväestöjä ahtaalle. Eli varmaan ehkä osalle termi tunturiapassi on tuttu. Ajatellaan silleen, että saamelaiset olisi ollut tämmöisiä vähän niin kuin intiaaneja ja sitten me suomalaiset oltaisiin oltu vain joku tämmöinen väestö, joka tuli jostain ihan muualta yhtäkkiä tänne saamelaisten ikiaikaisille maille. Tämä historia ei ole mennyt samalla tavalla. Se, miksi tämmöistä levitellään, on se, että meidän vastapuoli saa kaikki ideansa Amerikasta ja koittaa soveltaa niitä ihan suoraan sitten tänne Suomen olosuhteisiin, mikä ei tietenkään toimi. Todellisuudessa tosiaan suomalaisten ja saamelaisten esi-isät on tullut melko samaan aikaan tänne Suomeen. Saamelaiset toki muutamia satoja vuosia aikaisemmin nykykäsityksen mukaan. Ja sitten on ollut tämmöisiäkin alueita niin kuin Lounais-Suomi, missä itse asiassa suomalaiset oli ennen saamelaisia. Siellä ei ikinä ollut tällaista saamelaisasutusvaihetta. Ja Suomessa on tosiaan sitten ollut tällaistakin, että nämä tavallaan saamelaiset isälinjat on sulautunut sitten suomalaisiin isälinjoihin, että sekä saamelaiset että suomalaiset on tullut sieltä Volkan mutkasta tänne Suomen alueelle, ja sitä ennen täällä on ollut myöskin muita uralilaisia kieliä. Näistä tietysti on monta teoriaa, mutta ne on tämmöisiä nykyään vallitsevia teorioita taas. Ja tosiaan joo, lähdetään tästä vuodesta 300, eli Suomen ensimmäiset Itämeren Suomeen, eli Suomen ja Suomen lähisukukieliä, niin kuin Viro tai Vakiaa tai Vepsää tai Liiviä puhuvat ihmiset, niin tuli silloin suurin piirtein yleensä ajatellut vähän ennen ajanlaskun alkua. Sitten näitä tuli nimenomaan tältä Virun maakunnasta Virosta, että siellä syntyi tämmöinen vähän kehittyneempi talonpoikaiskulttuuri. Kaikki nämä Itämeren suomalaiset meidän esi-isät on ollut niin maanviljelijöitä pääosin, ja sitten saamelaisten esi-isät on ollut sitten enemmän pyyntiväestöä. Ja sitten 300 vuonna niin oli tämmöinen, että Kokemäenjokeen sitten hämäläisten esi-isät niin meni tosiaan Hämeeseen. Että siinä vaiheessa tuolla Turun seudulla oli ollut suomalaista asutusta jo satoja vuosia. Ja sitten Laatokan-Karjalaan tämä Länsi-Suomesta tuli asutusaalto tuossa 700-luvulla jälkeen Kristuksen. Siellä oli toki asunut muita Itämeren suomalaisia, mitkä oli tullut sieltä etelästä päin sinne niin aikaisemmin, ja sitten näiden lännestä tulleiden länsisuomalaisten ja näiden siellä aikaisemmin tulleiden Suomen sukuisten kansojen tavallaan sekoittuessa sitten syntyi tämä karjalainen kulttuuri. Ja tässä on tämmöinen vähän tähän tutkimushistoriaan liittyvää seikka, että on aina vähän muuttunut vuosikymmenien mukaan tämä, että miten tämä suomen kieli on täällä Suomessa kehittynyt. Ja käsitys, jonka mukaan Itämeren suomalaiset toivat kielen maahan nimenomaan vähän ennen ajanlaskun alkua, niin nämä oli yleisiä 30-luvulla ja ovat sitä taas nyt nykyään uuden DNA-tutkimuksen myötä ja uusien kielitieteellisten teorioiden myötä. Ja välillä tutkimuksessa oli tosiaan vallalla tämmöinen jatkuvuusteoria, jonka mukaan me polveuduttaisiin pääosin Suomen alueen kampakeräämisestä kulttuurista. Ja tosiaan toki nykyiset uralilaiset, suluissa suomalais-ukrilaiset kielet kehittyi kampakeräämisen kulttuurin piirissä siellä Volkan mutkassa.
Ja voi aloittaa nekin kampakeramiset kulttuurit, mitä täällä Suomessa on ollut, niin ne on ollut tavallaan jotain uralilaisten kielten sisarkieltä puhuvia väestöjä. Ja sitten tässä on muutamia karttoja minulla, mitkä ehkä havainnollistaa tätä. Eli Itämeren Suomen puhujat tuli aluksi tosiaan tänne Lounais-Suomeen tuolta Virusta. Ja siinä vaiheessa niin tosiaan suomalaisia meni myöskin tuonne Keski-Ruotsiin, nykyisen Tukholman seudulla, ja Ahvenanmaakin niin on alun perin ennen ruotsalaisasutusta niin ollut suomalainen. Siellä on tämmöinen niin Jomala-niminen paikka. Se tietysti aika sama kuin Suomen Jumala-sana. Siellä on tämmöinen suomenkielinen väestökerros. Ja sitten Ruotsista on löytynyt tosiaan tämmöiseen suomalaisasutukseen viittaavia arkeologisia löytöjä tuossa niin kuin nuoremmalla roomalaisrautakaupalla ne oli vai vähän sen jälkeen. Ja sitten no Varsinais-Suomesta sitten asutus levisi Hämeeseen ja sitten Hämeestä tuonne Laatokan-Karjalaan. Ja tuossa on tosiaan se nuoli, mikä sitten idästä levisi myöskin Laatokan-Karjalaan tätä Itämeren suomalaista väestöä. Sitten tuosta Virun maakunnan, siinä on suurin piirtein missä tuo Virun maakunta on Virossa, niin sieltä sitten levisi tuonne Inkerinmaalle vatjalaiset, mikä on tämmöinen Inkerinmaan toinen tämmöinen tavallaan alkuperäisväestö. Toinen oli sitten inkeroiset, mitkä tuli tuolta Karjalasta vähän myöhemmin, tuonne Itä-Inkerin enemmänkin. Ja sitten osa Itämeren suomalaisista tosiaan lähti tuolta Pohjois-Virosta, niin sitten tuonne vielä Laatokan itäpuolelle Äänisen rannoille, heistä sitten kehittyi vepsäläiset. Sitten tuossa on tämmöisillä vähän ohuemmilla nuolilla merkitty niin saamelaisten mahdolliset muuttoreitit. Että siitä, että missä saamen kieli on kehittynyt, niin itse olen lukenut kaksi tämmöistä aika, niin kuin, miten se nykyään ajatellaan, niin yhden teorian mukaan saamen kieli olisi itse asiassa kehittynyt tuolla Äänisen eteläpuolella, eli aika kaukana niin kuin nykyisistä tai niin kuin mistään historiallisista Suomen rajoista. Ja sitten saamen kieli olisi sieltä levinnyt tänne nykyisen Savonlinnan seudulle ja sille alueelle, mutta on myöskin sellaisia teorioita, joiden mukaan saamen kieli olisi niin kuin syntynyt tuolla tavallaan nykyisen Savonlinnan seudulla ja sieltä sitten lähtenyt leviämään aika nopeassa aikataulussa niin Keski-Suomeen ja tuonne Ruotsin pohjoisosiin ja Lappiin. Et tietysti kun saamelaiset on ollut pyyntiväestö, niin ne on voinut liikkua paljon nopeammin. Et tämmöinen maanviljelysasutus, kun siinä perustaa uusi tila ja sillä tilalla eletään, tämmöinen kaskiviljelytilakin, niin se monesti pysyy yhdellä paikalla parikymmentä vuotta, niin tämmöinen maanviljelyasutus ei leviä yhtä nopeasti. Niin se sitten selittää, miten tämmöinen saamelainen asutus tosiaan levisi sitten ympäri Suomen. Et ennen saamelaisia täällä on asunut todennäköisesti nykynäkemysten mukaan niin muita niin kuin uralilaisia eli suomen sukuisia kieliä puhuvia ihmisiä, myöskin tämmöisiä niin sanottuja paleoeurooppalaisia kieliä puhuvia, että puhutaan tämmöistä muinaisen järvimaan kielestä, mistä nyt muistaakseni olisi tullut sitten Saimaan ja Kolin nimet ja ne olisi jäänyt tämmöisinä substraattisanoina tavallaan sitten suomen kieleen tämmöisistä ihan tuntemattomista kielikyistä. Nämä nyt on vähän tämmöisiä spekulatiivisia teorioita. Joo, sitten tässä on tosiaan näitä asutusalueita niin vuonna 600 ja sitten vuonna 1100. Rautakaupalla suomalaiset tavallaan suomalainen asutus oli, tämmöiset pääasutusalueet oli Lounais-Suomessa ja sitten Hämeessä, eli just tällä alueella, missä me nyt ollaan, ja Etelä-Pirkanmaalla ja Hämeenlinnan seudulla, ja sitten tuolla Laatokan Karjalassa, eli Laatokan pohjoisosissa, ja sitten Karjalan kannaksella oli pysyvää asutusta tuossa 600-luvulla, ja Etelä-Pohjanmaa oli myöskin asuttuna silloin 600-luvulla. Siellä on tämmöinen, sitä sanottiin muinaiskyröksi tutkimuksessa, mutta se on Viikinkin saakoissa puhutaan esimerkiksi tästä Greenlandista, ja suomalaisessa kirjallisuudessa monesti sitten Kainuusta, mutta se autioitui sitten välillä ja myöhemmin nykyiset eteläpohjanmaalaiset sitten polveutuu pääosin hämäläisistä. Joo, siinä sitten on tämä asutuksen tilanne 200 vuonna. Se mikä uusi tilanne on nyt tullut, että Hämeestä ja sitten toisaalta myöskin tuolta Laatokan Karjalasta on muuttanut ihmisiä tuonne Savon alueelle. Eli Savo syntyi keskiajalla. Ja se varhaisempi Savon asutus on ollut hämäläistä asutusta.
mutta sitten siinä on tullut paljon karjalaisvaikutteita ja siitä sitten Savo eriytyi vähän omaksi alueeksi. Et Savon asutushistoria alkaa nykyisen Mikkelin alueelta pääosin, mutta toisaalta on myöskin sitten ajateltu, että tämmöistä Savon rannan vanha kunta, niin siitä olisi tullut Savon nimi ja se on tosiaan Savonlinnan osa nykyään ja se on Savonlinnan koillispuolella tämä paikkakunta. Ja nämä kartat, niin nämä on tämmöistä 60-luvun lähdeaineistosta, että tässä on vaan tämmöistä, missä on suurin osa näistä asutuksista, että tunnetaan myöskin merkkejä pysyvästä asutuksesta muiltakin alueilta kuin mitä tähän karttaan on merkitty. Et esimerkiksi tosiaan minun kotipaikkakunnalta Laukaasta, tuolta Päijänteen pohjoispäästä Jyväskylän läheltä, niin tunnetaan ihan aika kestäväkin peltoviljelyä 1700-luvulta jo. Et se oli tämmöistä hämäläisten erämaa-asutusta ja samaten tosiaan niin tuo Laatokan Karjala, se on semmoinen hyvin rehevä semmoinen lehtokeskus, niin sieltäkin on levinnyt sitten tänne Etelä-Savon puolelle jo asutusta tuolla varhaisessa vaiheessa, että sieltä löytyy sieltä löytyy esimerkiksi tämmöinen kuppikivi, mistä on kohta tässä kuvaa. Tässä on tämmöinen, mistä sitten tätä muinaista asutusta on voitu selvittää, niin totta kai on näitä tämmöisiä niin fyysisiä löytöjä, asutusten raunioita ja näitä vanhoja hiisiä, eli hautapaikkoja, mutta sitten myöskin kasvillisuudesta voi monesti päätellä, että mistä kannattaa alkaa tekemään kaivauksia. Et siinä on tosiaan tämmöinen keltamo ja sitten ukontulikukka. Tämä keltamo on ollut tämmöinen haavayrtti, niitä löytyy vaikka muinaislinkojen rinteiltä paljon. Niitä löytyy kyllä siis ihan muualtakin, että se ei aina kerro muinaisesta asutuksesta, mutta siitä on monesti sitten löydetty semmoinen vanha asutuspaikka. Ja ukontulikukka, siitä on tosiaan, siihen tulee semmoinen pitkä kukintovarsi, niin siitä on sitten, se on talissa kasteltu, niin on saatu tehtyä soihtu. Tavallaan mä tässä käyn nämä Suomen asutusalueet lävitse, eli Lounais-Suomen ja mihin Lounais-Suomesta on asutus levinnyt, sitten Hämeen ja mihin sieltä on levinnyt asutus ja sitten lopuksi tämä Karjalan, eli Laatokan pohjukkaan ja miten sitten Karjalasta on asutus levinnyt eri suuntiin. Ja tosiaan Pohjois-Virosta levisi tänne Turun seudulle aluksi asutus ja se oli varhaisin tämmöistä suomalaista asutusta. Sekin levisi monessa aallossa, eli että sinne tuli aina sitten kehittyneempiä talonpoikaiskulttuuriaaltoja ja sitten erilaisia hautaustyyppejä, että tämä Itämeren suomalaiset käytti tällaista vähän ehkä indoeurooppalaista röykkiöhautaustakin jonkin verran, mutta sitten tämmöinen tarhakenttäkalmisto niin on semmoinen, mitä monesti ajatellaan, että tämä nimenomaan suomen kielen muodon mukana sitten levisi. Ne varmaan symboloi sitten jonkin verran erilaisia uskomuspaikkoja. Niin kuin Lauri tuossa kertoikin, niin nämä vanhat hautapaikat eli hiidet, niin niissä ajateltiin, että niissä asuu tosiaan nämä esi-isien henget ja ne voi sieltä sitten tulla auttaa eläviä ihmisiä tarvittaessa. Tämä oli myöskin Itämeren suomalaisella kulttuurialueella niin ihan tyypillinen uskomus ennen kristinuskoa ja myöskin hyvin pitkään kristinusko rinnalla. Tosiaan täällä Lounais-Suomessa silloin oli jotain tämmöistä indoeurooppalaista väestöä jo jonkin verran, kun ensimmäiset Itämeren suomalaiset tuli sieltä Virosta. Se nyt on vähän tämmöinen poliittinenkin kiistakysymys, että oliko ne nyt sitten nykyisten ruotsalaisten vai balttilaisten esi-isiä. Et esimerkiksi tästä mun lähdeaineistosta, niin tästä tämmöisessä kirjassa kuin Suur-Suomen koulu, niin sanottiin, että olisi balttilaisia, mutta sitten taas ehkä nykytutkijat monet sanoivat, että ne olisi sitten ollut skandinaaveja, mutta siellä on ainakin myöhemmistä rautakaudella kyllä asunut skandinaavejakin. Täältä Lounais-Suomesta tosiaan sitten asutus levisi muualle Suomeen. Sitten Lounais-Suomesta, jos ajatellaan, siellä on toinen osa, ja tämä Satakunta, ja se poikkeaa sikäli muiden näiden Suomen vanhojen alueiden infrasta tai se asutus, että siellä ei ole muinaislinnoja. Eli normaalisti kun tämmöinen tavallaan Itämeren suomalainen asutus vaikka Virossa tai Suomessa on levinnyt, niin siellä on aina rakennettu joku kuoren päälle tämmöinen linnoitus. Siinä on ollut tämmöisiä pystyyn laitettuja isoja tukkeja, tavallaan niistä on tehty muurit, ja sitten siellä on vartiotorneja ja tämmöisiä pieniä taloja, missä ihmiset on ollut sitten, jos sillä alueella on hyökätty. Ja ne on monesti tämmöisillä tosi jyrkillä vuorilla, mistä on näkynyt pitkälle sitten eteenpäin, että on nähty, kun vihollinen on tullut.
Mutta sitten Satakunnassa ei sellaista ole. Ja sitten me toisaalta tiedetään, että germaaneilla ja myöskin roomalaisilla on tämmöinen satakuntalaitos. Eli 100 talosta on aina koottu yhden sotamiehen tavallansa elatus. Niin siellä on ehkä ollut tämmöinen vähän erilainen puolustusjärjestelmä ja jotkut arvelevat, että sillä olisi voinut olla joku suhde sitten Ruotsin jo tavallaan ennen 1100-lukua, mutta nämä on vähän kaikki tämmöisiä spekulaatioita. Mutta se on kuitenkin ollut hyvin rikasta aluetta, niin kuin koko Suomi on ollut rautakaudella hyvin tämmöinen rikas paikka, että Suomesta on löydetty muistaakseni Norjan ja Ruotsin jälkeen eniten tämmöisiä lyhyitä miekkoja tai tämmöisiä viikinkiajan miekkoja ja täällä on muutenkin, suomalaiset on rikastunut turkiskaupalla ja tuolla rautakaudella tosi paljon, että täällä on pitänyt olla kyllä hyvin kehittynyt puolustusjärjestelmä, että tätä maata ei ole pystynyt sitten vallottamaan niin helposti. Tuossa on tuommoinen, nyt kun näitä keskiaikaisia hautoja on tutkittu ja näistä on saatu sitten DNA-näytteitä, niin ihan mielenkiintoinen tieto, että jos ajatellaan nykysuomalaisia, niin monesti länsisuomalaiset on lähempänä niin kuin geneettisesti muita eurooppalaisia ja itäsuomalaiset on sitten enemmän tämmöinen vähän omanlaisensa populaatio, niin tuolla rautakaudella se on ollut niin päin, että länsisuomalaiset on ollut kauempana muista eurooppalaisista ja itäsuomalaiset on sitten muistuttanut enemmän geneettisesti muuta Eurooppaa. Ja tähän varmaan liittyy osittain se, että ihmiset on muuttanut tuonne itäänpäin sitten rautakauden kuluessa. Joo, siinä oli Lounais-Suomi ja tämä Lounais-Suomen asutus tosiaan levisi sitten Hämeeseen. Kokemäenjoki tosiaan, mikä lähtee sitä Porista, niin oli semmoinen, mikä rantoja pitkin ajatellaan, että sitten tämä asutus levisi sitten Suomen sisämaahan niin tänne just näille seuduille, missä me nytkin ollaan, ja tuonne vähän Etelä-Pirkanmaalle. Ja tosiaan monesti ajatellaan, että tämä hämäläinen kieli olisi tämmöistä puhtaita Itämeren Suomen muotoa, että siinä on vähiten niin kuin vieraita vaikutteita ja siihen liittyy just osittain se, että täällä ei ole sitten ollut niin paljon tätä skandinaavista vaikutusta silloin rautakaudellakaan. Toisin kuin sitten tuolla Lounais-Suomessa oli enemmän, että sehän, ja samaten sitten myöhemmin tämä Laatokan Karjalakin, niin se oli viikinkien idäntien varrella ja Häme oli sitten vähän täällä syrjemmässä sisämaassa. Ja hämäläinen asutus sitten levisi tosiaan Hämeestä aluksi pohjoiseen, että Keski-Suomessa, niin Keski-Suomi oli tämmöistä, hämäläisillä oli myös ne kantatalot, niin oli siellä täällä Etelä-Hämeessä, missä nyt ollaan, ja sitten tämmöisiä eräänkäyntialueita oli sitten pohjoisempana, että Päijänne oli semmoinen, että sitä pitkin tietysti pystyy kesällä ja talvellakin menemään aika helposti, ja siellä oli sitten nämä eräänkäyntialueet, eri kylillä oli monesti omat semmoiset erämaat siellä Keski-Suomen alueella, mutta siellä on myöskin merkkejä sitten ihan pysyvästä viljelystä, niin kuin, oliko se soitteen siitepölynäytteestä nähdään, että niissä on aika paljon kuitenkin viljan siitepölyä, niin tuolla 1700-luvulla ja 600-luvullakin oli jo jotakin viljelykokeiluja, mutta tässä on semmoinen, että sitä ei ihan varmasti aina tiedä tuommoista yksittäistä viljelykokeilusta, että onko ne sitten ollut saamelaisten viljelyksiä vai onko ne ollut suomensukuisten ihmisten viljelyä tai Itämeren suomalaisten viljelyä sitten. Ja tosiaan tällä rautakauden alussa niin Pohjanmaalla oli tämä Kainu, mistä tosiaan viikinkisaakoissakin kerrotaan, että monet viikingit kävi sieltä sitten, viikinkikuninkaatkin kävi sieltä sitten hakemassa vaimoja itselleensä. Mutta se autioitui sitten se Etelä-Pohjanmaa ja sinne myöhemmin kanssa levisi Hämeestä. Eli vaikka Pohjanmaalla on se Kyrö, niin siinä on Hämeenkyröstä levittäytynyt sitten uutta asujaimistoa tuossa 1100-luvulla. Joo, tässä on ensin tosiaan tämä pirkkalaiset, eli tämä on varmaan monille kouluhistoriastakin tuttu. Nämä oli pääosin tosiaan hämäläisiä tämmöisiä ihmisiä, mitkä sitten myöskin lähti Hämeestä, ehkä nimenomaan kanssa sinne merenrantaan, sinne Pohjanmaalle, mutta myöskin pisemmälle ihan Perämeren rantaan ja sieltä sitten aina Jäämeren rantaan. Tässä oli tämmöinen, että nämä pirkkalaiset taisteli sitten novgorodilaisia, eli venäläisiä ja sitten myöskin norjalaisia vastaan, eli norjalaisilla ja
karjalaisilla oli ollut, siihen tullaan vähän myöhemmin, niin oli kovasti sotia aina siitä Jäämerenrannan hallussa pitämisestä, jotka sitten rauhoittu jossakin vaiheessa, mutta myöskin tavallaan nämä Hämeestä lähteneet pirkkalaiset nyt koitti ajaa norjalaisia sieltä Jäämerenrannasta pois ja venäläisiä ja verotti lappalaisia ja lappalaisilta saatiin sitten turkiksista veroja, sillä sitten suomalaiset rikastu, kun niitä myytiin eteenpäin. Ja jo tässä vaiheessa tämä on jotain tosiaan vähän yli 1100-1200-lukua, niin silloin tuonne Perämeren rannalle niin levisi suomalaista asutusta nimenomaan Tornionjoen ja Kemijoen varsille näiden pirkkalaisten mukana. Mauno Latolukko antoi tämmöisen kirjallisen privilegion, eli vähän niin kuin oikeutuksen 1277, että pirkkalaiset saa verottaa lappalaisia Jäämeren rannalla. Ja se on semmoinen kirjallinen maininta jo sitten, mikä on olemassa pirkkalaisista. Mutta se oli tosiaan tämmöinen vähän niin kuin tämä pirkkalaisliike, tämmöinen suomalainen ekspansio, tämmöinen oma porukkansa silloin, mitkä lähti Hämeestä. Ja sitten tosiaan Pohjanmaa ja Kainuu, ne on tässä tosiaan, kun nämä historiallisesti viittaa vähän samaa asiaa, niin oli myöskin tämmöinen, mikä hämäläiset sitten asutti. Eli Etelä-Pohjanmaalla on enemmän vielä hämäläistä asutusta, mutta sitten mitä pohjoisemmaksi Pohjanmaalla mennään, niin sitä enemmän siellä sitten on savolaisvaikutusta. Ja tosiaan tuosta Kyröjoen asutuksesta, eli muinaiskainuusta mainitsinkin, se oli aika rikas alue, nekin verotti tuolla turkiskaupalla rikastu. Ja oli kaskiviljelijöitä, niin kuin rautakaupan suomalaiset suurin osa muutenkin. Oli jonkin verran vissiin pysyvää peltoviljelystä kyllä jo sitten Etelä-Suomessa. Mutta tämä turkikset oli semmoinen, millä sitten suomalaiset rikastui silloin. Mutta sitten vaikka tosiaan Hämeestä ja Satakunnasta muutti tänne Pohjanmaalle ihmisiä, niin sitten lappalaisia asuu kanssa pitkään täällä Etelä-Pohjanmaallakin, että esimerkiksi Topeliuksen Maamekirjossa on mainintoja, että siellä tiedetään, että jotkut ne vanhat pohjalaiset talonpoikasuvut, ne sitten myöhemmin, tai niillä oli lappalaisia esi-isiä. Ja nyt kun on sitten tutkittu tätä Leväluhdan, varmaan monet, ketkä tuntee Suomen historiaa, niin tietää, että siellä on tämmöinen, että sieltä on löydetty vanhoja luita, niin niistä on nyt saatu DNAta, niin ne on tosiaan, se on saamelaista DNAta. Eli se nyt vahvistaa tämän vanhan perimätiedon, että Etelä-Pohjanmaalla on asunut pitkään saamelaisia. Mutta sekin sitten tosiaan suomalaistu pikkuhiljaa ja saamelainen asutus sitten siirtyi pohjoisemmaksi. Keuruultahan hämäläiset esimerkiksi ihan ajamalla ajoi saamelaiset pois. Et siellä tietää, että on ollut tämmöinen taistelu joskus 1500-luvulla, missä hämäläiset on mennyt ja siinä tekstissä luonnehdittiin saamelaisia kurjaksi noita kansaksi ja se sitten tosiaan ajettiin pohjoissa kohti. Tämä Kainuu-nimi on tosiaan sitten jäänyt tänne Kajaanin seudulle nykyään. Se ei ole enää siellä Etelä-Pohjanmaalla ja nykyinen Kainuun väestö taas polveutuu kuitenkin Savosta. Että savolaiset lähti kanssa vähän niin kuin hämäläiset sitten myöhemmin pohjoista kohti ja siitä sitten kehittyi Kainuu. Pohjanmaa on kanssa, Pohjois-Pohjanmaalle sitten tuli Hämeen suunnalta ja samoin tai tuli niin kuin Etelä-Pohjanmaan suunnalta ja Perä-Pohjanmaallekin tuli sitten Perä-Pohjanmaan tuli kanssa Etelä-Pohjanmaan suunnalla sitten uutta väestöä. Sitten tässä on Keski-Suomi, mainitsinkin jo siitä, että siellä on tämmöinen vanha hämäläisasutus ollut sieltä 800-luvulta lähtien, mutta sitten, ja siellä on saamelaisiakin asuneet, siellä on paljon merkkejä saamelaisesta asutuksesta sitten, niin kuin nimistössä esimerkiksi Laukaan Lievestuore, niin se lievo, se on saamen kielen Kotkaa tarkoittavaa sanaa, ja siellä on Lapinjärviä ja tämmöisiä paikkoja, mitkä myös on. Ajatellaan myöskin, että Laukaa yhden teorian mukaan saattaa tulla tämmöistä saamen kielen ruovikkoa tarkoittavasta sanasta, mutta siinä on myöskin muita selityksiä, että ajatellaan, että sillä on jotain tekemistä tämän Inkerin Laukonjoen kanssa, ja Laukaalla on myöskin tämmöinen paikkakunta kuin Vahtia, mikä olisi vähän samaa alkuperää kuin Vahtia, eli se on tämmöinen
yksi teoria kanssa, että siinä olisi jostakin kumman syystä Keski-Suomeen tullut sitten Inkeristä vatjalaisia asumaan, mutta joo, siitä ei ole nyt oikein mitään sen kummempaa kuin näitä tämmöisiä nimistöllisiä yhtäläisyyksiä, merkkejä. Mutta sitten Keski-Suomeen tuli 1500-luvulla, eli tämän meidän ajanjakson tämän tarkasteluajanjakson lopulla sitten savolaisia, erityisesti Pohjois-Keski-Suomeen tuli niin Pihtiputaan seudulle ja Viitasaareen ja lopulta Keuruullekin. Ja sitten se Keski-Suomen pohjoisosa on enemmän tämmöinen savolaisempi ja sitten taas tämä Keski-Suomen eteläosa ja sitten myöskin eteläisempi Päijät-Häme, niin kuin Lahti, niin se on sitten hämäläisempää. Mutta kuitenkin tämä Päijät-Hämeenkin murreessa lasketaan savolaismurteisiin, että se savolaisvaikutus yleytyy sitten vähän lopulta tänne hämäläisten maille. Et siinä oli semmoinen takana, että Ruotsin kuningas halusi, että nämä erämaat, mitä Suomessa oli paljon, niin ne asutetaan, että karjalaiset tai venäläiset ei pääse miehittämään niitä alueita niin helposti. Niin siksi nähtiin tarpeelliseksi, että sinne sitten talonpojille myönnettiin verovapauksia, jos ne muuttaa näille alueille. Uusimaa on tämmöinen, että tämä nimitys Uusimaahan, se on niinku ruotsalaisten antama, että heille se oli Uusimaa, mutta se on ollut alun perin nämä Hanko ja Hangosta länteenpäin ne alueet, niin ne on kuulunut oikeastaan Varsinais-Suomeen. Ja sitten tämä muu Uudenmaan rannikko on sitten enemmän hämäläistä. Mutta sitten Espoosta esimerkiksi on löydetty kuitenkin sitten myöskin tämmöisiä tavallaan savolaisia kautta karjalaisia arkeologisia löytöjä. Siellä on ollut myöskin karjalaisilla jonkin verran vaikutusta. Mutta se on ollut ihan siis asuttua aluetta rautakaudelta asti, tämä Uusimaa, ja sieltä varsinkin Uudenmaan länsiosasta löytyy paljonkin muinaislinnoja. Ja on tosiaan näissä, mitä vanhoja kertomuksia on säilynyt, niin tämä Norjan yhdistänyt Olavi Pyhä, tämä tämmöinen kristinuskon käytynyt viikingikuningas, tai siis hän vapautti Norjan tanskalaisten vallasta, niin hän on silloin, ennen kuin hänestä tuli kuningas tai käsittääkseni edes kristittykään, niin hän on tehnyt tämmöisen viikinkiretken tuonne Uudellemaalle, mutta hänet on ajettu sitten sieltä pois. Ja perinteisesti on ajateltu, että se oli nimenomaan Inkoosemmin, että tämä retki olisi tehty. Ja tämä Uudenmaa ja samaten myöskin Pohjanmaan ruotsalaisasutus niin sitten alkoi mahdollisesti jo jossain määrin 1000-luvulla, mutta sitten jo 1200-luvulla. Sinne alkoi sitten tulla aika pian kuitenkin ruotsalaista asutusta sen jälkeen, kun Ruotsin valta alkoi vakiintumaan Suomessa. Ja nämä monet alueet tosiaan tuossa Uudenmaan rannikolla olikin sitten pitkään ihan ruotsalaisia enemmistöltään. Niin totta kai siis monet suomalaisetkin sitten omaksu ruotsin kielen, mutta kyllä siellä tuli myöskin uudisasutusta sitten Ruotsin puolelta. Joo, sitten tavallaan tämä Lounais-Suomen ja Hämeen jälkeen niin kolmas tämmöinen isompi tämä Rautakaupungin suomalaisasutuskeskus oli tosiaan tämä Karjala. Eli samaten kuin Lounais-Suomi, niin myöskin, ja onhan täälläkin Hämeessä tämmöinen vähän lehtokeskus ehkä pohjoisempana, niin tämä Laatokan pohjoisosa, sekin on semmoinen hyvin rehevä paikka. Eli sen ajan viljelymenetelmillä niin ei pystytty semmoista kivistä peltoa samalla tavalla kääntämään kuin myöhemmin. Että suomalaiset tosiaan asettui tämmöisille viljaville alueille, missä pystyi helposti viljelemään. Ja tämä Karjalan lehtokeskus oli tämmöinen, se on todella rehevää aluetta. Siellä on kyllä kiviäkin, että siellä kaikkialle ei saa ole niin helppo tehdä peltoja, mutta aika moni paikkoihin on. Ja totta kai siis vesistöt ja tämmöiset, minkä kautta on sitten pystytty käymään kauppaan, niin on ollut myöskin tälle suomalaiselle asutukselle tärkeitä. Ja tosiaan Karjalaan tuli suomalainen asutus Länsi-Suomesta niin silloin 1700-luvulla ja sitten Karjala kehittyi hyvin vauhdilla sitten siinä seuraavina vuosisatoina, että sitten monesti ajatellaan, että 1000-luku ja siitä eteenpäin oli sellaista karjalaisen kulttuurin kukoistusaikaa, mutta sitten 1270 tai 1265 niin Karjala joutui Novgorodin alaisuuteen, eli se oli tämmöinen suomalais-ukrilais-slaavilainen liittovaltio silloin, ja Karjala kuului siellä Vatjan viidennekseen, mikä oli sitten tämmöinen aika autonominen alue vielä silloin 1270-luvunkin jälkeen, ja
tosiaan pääosin suomalaisten asuttama. Et ortodoksinen kristinusko levisi myöskin ehkä vähän ennen ja samoihin aikoihin siellä Karjalassa, mutta se asutus ei ollut vielä slaavilaista silloin. Ja tosiaan tämä Novgorodin tasavalta oli jaettu tosiaan 5 alueeseen, mistä tämä Vatjan 5. oli tämä karjalaisten alue, ja sitten nämä oli jaettu pokostoihin, ja sitten nämä oli hallinnollisesti jaettu pereenvaaroihin. Nämä pokostat ja pereenvaarat on tämmöisiä pakanuuden ajalta säilyneitä hallintorakenteita monien teorioiden mukaan, mitä me tunnetaan. Eli monesti aina kiistellään siitä, että oliko täällä vain niin kyläpäälliköitä, vai oliko täällä jotain korkeamman tason hallintoa, niin mitä minä olen tätä selvittänyt kuitenkin aika monta kymmentä vuotta, niin kyllä minusta on ihan selvä, että täällä on ollut ainakin maakunnatason hallintoa niin ihan vakituisesti Suomessa. Ja siitä on tosiaan jäänteitä Karjalassa nimenomaan näissä tämmöisissä pokostoissa. Ne oli tämmöisiä tämmöisiä uhripaikkoja, mitä piti sitten isompi ryhmittymä yllä. Ja nämä pereenvaarat oli tosiaan vähän niin kuin nämä Länsi-Suomen kylätkin niin tämmöisiä, että jos sen kylän ihminen muutti, vaikka niin kuin kyröläiset, kun ne muutti Hämeenkyröstä Pohjanmaalle, ne oli sitten edelleen kyröläisiä. Ja samalla tavalla, jos Laatokan rannan pereenvaarasta niin joku muutti sitten vaikka Vienan Karjalaan, niin se säilyi sen saman pereenvaaran alaisuudessa. Sitten tässä on vielä tosiaan karjalainen asutus on levittäyty sitten Vepsän, eli itään sieltä Laatokan rannalta, ja siitä kehittyi vepsäläiset, ja Vienaan tosiaan pohjoiseen siitä Laatokan rannalta sinne tavallaan nykyisen Kainuun itäpuolelle, ja siellä sitten kehittyi tämä vienalainen kulttuuri, ja sitten etelään, missä oli tosiaan se Vatja Inkerissä, niin sinne levitetty 1100-luvulla sitten muutti Karjalasta porukkaa, ja siitä kehittyi tämä Inkerin inkeroiset, joka on tämmöinen Suomen sukuinen ortodoksinen vähemmistö, mitkä oli tosiaan siellä Inkerin alueella ennen sitten näitä luterilaisia inkeriläisiä. Ja sitten länteen muuttavista karjalaisista, kun he sitten yhdistäytyi tavallaan hämäläisten kanssa, niin siitä sitten kehittyi savolaiset. Ja savolaisethan sitten levittäytyi tosiaan Kainuuseen ja Pohjois-Karjalaan. Sielläkin tosiaan on tapahtunut tämmöinen väestönvaihto, että ne on alun perin ollut tavallaan niin karjalaista väestöä, mutta sitten sinne myöhemmin muutti Savosta luterilaista väestöä. Että monesti tämä ortodoksien ja luterilaisten sitten tavallaan kun Ruotsi ja Venäjän valta on vakiintunut, niin tapahtui tämmöinen, että ortodoksinen väestö pakeni pakkokäännytyksiä ja sitten sinne tuli luterilaista väestöä tilalle. Niin Pohjois-Karjalassa on käynyt tämmöinen. Sitten tämmöinen kans Suomen väestökehityksen paljon vaikuttanut oli tämä Pähkinänsaaren rauhanraja, mikä kehittyi silloin 1323 solmittiin, ja se lopetti sitten vähäksi aikaa sodat tässä niin Ruotsin ja Novgorodin välillä, ja toisaalta sitten oli semmoinen, että koko Suomi oli tavallaan jaettu 2 vieraan valtion kesken. Että erämaissakaan niin ei ollut semmoisia itsenäisiä alueita enää. Ja 1326 sitten Norjan ja Novgorodin välillä solmittiin myöskin rauha, mikä sitten lopetti tämä norjalaisten ja karjalaisten väliset kahakat, mitkä ajatellaan, että ne jatkuu sieltä ihan saakojen ajasta asti niistä norjalaisten viikinkien ryöstöretkistä niin tuonne 1300-luvulle. Mutta joo, sitten nämä vihollisuudet alkoi Venäjän ja Ruotsin välillä uudestaan 1400-luvulla, ja sitten jatkui hyvin pitkiä aikoja keskeytyksettä niin tuonne vuoteen 1617 asti. Et tuo Pähkinänsaaren rauha oli silleen kuitenkin tietyllä tapaa hyvin väliaikainen tilanne. Sitten tässä on karjalaista kulttuurista, että minkälaisia merkkejä se on jättänyt, niin 2 tämmöistä kuvaa. Nämä on molemmat, taisi olla nimenomaan Pohjois-Karjalan alueelta tämmöisen kuuluisa runolauluja suvu, miltä on tosiaan osa Kalevalastakin kerätty. Niin tämä kainulaisten suku, niin siltä heidän mailtaan nämä kummat. Et siinä on tuommoinen kuppikivi, siinä vähän näkyy tuota kuppia. Se on ihan valitettavasti en löytänyt sitä
semmoista kokonaista kuvaa, mutta se on tosi vaikuttava ilmestys ja kristillisellä ajalla sitä sanottiin pirun pöydäksi. Et se on semmoinen siirtolohkare semmoisessa synkässä kuusikossa. Ja siihen liittyy sitten tosiaan kaikenlaisia kansanuskomuksia vielä ihan 1800-luvulla. Ja no siinä on tuo puu, niin se on semmoinen pitämyspuu, että siihen on ripusteltu, kun karjalaisille varsinkin tämä karhukultti oli tärkeä, niin kuin oikeastaan kaikille pohjoisille kansoille. Siihen on karhukalloja ripusteltu sitten, kun ne on pyydystetty. Ja tuon puun juurella myöskin tämä Juha Lönnrot laulatti Juhana Kainulaista, niin siinä nimenomaan iso osa Kalevalaa kerätty sitten talteen. Joo, sitten tässä on vielä Vepsästä. Nämä nyt on semmoisia, että nämä perustuu Martti Haavion teorioihin, mutta tästä, että kun tosiaan näissä viikinkisaakoissa puhutaan Bjarmiasta ja Suomessa puhutaan monesti Permasta, eli se on ollut tämmöinen kauppavaltio tuossa, että saakojen mukaan niin etubjarmia olisi ollut tämä Kuolanniemimaa, se tulee Norjasta katsottuna ensin ja sitten tämän etubjarmian takana olisi ollut takabjarmia ja se monesti sijoitetaan sitten Vienanmerelle kautta Valkealle merelle ja nimenomaan sen etelärannoille ja siellä on nykyään Arkangelin kaupunki. Ja joidenkin teorioiden mukaan nämä bjarmialaiset olisi nykyään monesti ajateltu, että olisi komilaisia ollut ja sitten jotkut sanoivat, että ne olisi ollut vienalaisia niin kuin vanhemmista teorioista, mutta sitten Martti Haavio oletti, että ne on nimenomaan vepsäläisiä. Hänellä oli sille ihan kyllä hyvät niin kuin kirjalliset perusteet, miksi hän näin ajatteli. Mutta tästä ei olla ihan varmoja. Pernon kaupunkivaltio, mikä tosiaan se on niin kuin kaikki on ihan varmoja siitä, että se on kuitenkin tavallaan suomalais-uhtilaista asutusta ja se oli voimakkaimmillaan tuolla 800-luvulla ja sitä pidettiin tämmöisenä aika vauraanakin valtakuntana saakojen mukaan, että sinne kannatti tehdä ryöstöretkiä. Ja siellä oli esimerkiksi just näillä Norjan ja Tanskan kuninkailla, mitkä sitten kuitenkin ihan menestyksekkäästi taisteli vaikka Ranskassa, niin niillä oli kuitenkin sitten tuolla Bjarmiassa välillä sitten vaikeuksia. Ne kyllä teki sinne ryöstöretkiä, mutta niillä oli vaikeuksia aina voittaa siellä välillä kaikkia taisteluita. Että se oli ihan silleen myöskin sotilaallisesti kohtuullisen hyvin varustautunut valtio näiden saakojen mukaan. Ja ihan samalla tavalla tosiaan kuin etelässäkin hämäläisten ja kainulaisten ja muidenkin suomalaisten vauraus, niin näilläkin se perustui turkiskauppaan, että ajattelin, että nämä bjarmialaiset niin myy tosiaan turkiksia sitten tuonne esimerkiksi polkareitten, mikä on tämmöinen turkisukuinen kansa, ja mistä tavallaan nykyään Bulgarian valtio on nimensä, niin heidän kanssa kävi kauppaan ja nimenomaan turkiksilla. Ja tosiaan tuolta 1200-luvulla meillä onkin säilynyt tämmöinen vanha tuohikirje, se on ennen kuin Karjala liitettiin Novgorodin, se on tosiaan se on kirjoitettu kyyrillisillä aakkosilla, mutta se on ihan niin kuin selvää suomen kieltä, tai no ei selvää, mutta suomenkielisiä sanoja siellä kuitenkin on. Ja sitten on myöskin merkkiä siitä, että jonkinlaista kirjeenvaihtoa nämä Bjarmiankin. Tämä tosiaan on ollut silloin 1000- tai 800-luvulla, niin silloinkin on käyty, että kenties on ollut tosiaan, niin ainakin historiallisesti lähteiden mukaan niin on osattu myöskin kirjakieltä. Mutta sitten tosiaan tästä koko Bjarmian valtakunnasta ei ole jäänyt niin paljon mitään arkeologista todistusaineistoa, että se on edelleenkin vähän epäselvä, että millä alueella se tarkalleen ottaen ollut vai. Tai siis se alue tietää, mutta ketkä sitä on johtanut sitä valtakuntaa, niin se on vähän jäänyt sitten historian hämärään. Mutta joo, vepsäläiset asuu siellä Äänisen rannalla, niin kuin siellä on heidän pääväestönsä, ja sitten vepsäläisistä tämmöinen tavallaan erillinen ryhmä sitten kuin vepsäläiset ja karjalaiset, ehkä nämä Laatokan karjalaiset sekoittu toisiinsa, niin siitä syntyy sitten lyydiläiset, mikä on tämmöinen pienempi Itämeren suomalainen heimo tuolla. Se on enemmän sitten Äänisen pohjoisosassa. Silleen Vepsällä me ajatellaan olevan ihan merkittävä osuus myöskin tämä Novgorodin valtakunnan perustamisessa, eli yksi näistä viikinkin kuninkaista, mitkä sitten kun Venäjä perustettiin, niin muutti nimenomaan Valkjärven rantaan, ja se on semmoinen, että siellä on ajateltu asunut nimenomaan vepsäläisiä tuossa historiavaiheessa. Että se Novgorod ei alun perin ollut ihan niin kuin pelkästään venäläinen, se oli tosiaan, siellä oli
paljon tätä karjalaistakin asutusta. Se kyllä slaavilaistui sitten myöhempinä aikoina. Joo, sitten Savosta vielä, tässä on käyty tosiaan sen verran, että savolaisuus kehittyi silloin 100-luvulla, 1100-luvulla ja sitten 1200-luvulla, kun sinne Savon alueelle alkoi muuttaa karjalaisia ja sitten se tosiaan levisi. Savolaisuus, ne oli tämmöisiä kaskiviljelijöitä vielä paljon myöhempään kuin länsisuomalaiset. Länsi-Suomessa oli peltoviljelyä ja tämmöistä enemmän paikalla asuvaa väestöä, niin sen takia sitten savolaiset tosiaan varmaan levisi. Niitä oli helpompi aina muuttaa uusille paikkakunnille ja hankkia semmoisia uudisraivaustiloja, missä oli pitkä verovapaus voimassa. Ja tosiaan savolaisten ja sitten hämäläisten välilläkin, varsinkin Keski-Suomessa, niin näistä oli riitaakin, että hämäläistä ei hyväksynyt sitä, kun Ruotsin kuningas sitten lupasi savolaisille näitä tiluksia täältä Pohjois-Keski-Suomesta, kun ne oli vanoja hämäläisten tämmöisiä eräänkäyntialueita, mutta kun sitten suurin osa hämäläistä ei kuitenkaan, tai ainakaan merkittävä osa asunut siellä pysyvästi ja ruotsalaiset halusivat sinne lisää väestöä, niin siksi nämä savolaisille vaan annettiin ne, ja hämäläiset teki siitä monia valituksia kuninkaalle, mutta ne ei mennyt läpi. Ja suomalaisia tosiaan levisi tuonne tai savolaisia nimenomaan, niin tuonne Keski-Ruotsiinkin vähän tosiaan vielä sinne idemmäksi kuin mitä silloin se Itämeren suomalainen asutus oli levinnyt silloin joskus 300-luvun paikkeilla, mutta sitten olikohan tuo nyt 1500-luvulla, kun tuonne Verlantiin levisi näitä metsäsuomalaisten esiä alkoi muuttaa, että siinäkin haluttiin tämmöistä tavallaan uudisviljelijäporukkaa ja katsottiin, että savolaiset on siihen semmoisia, mitä sitten saatiin houkuteltua. Ja savolaisia houkuteltiin myös sinne uuteen Ruotsiin, sinne Ruotsin siirtomaahan Pohjois-Amerikassa. Sitten siihen on tosiaan vielä kuvattu tuo Pähkinäsaaren rauhanraja. Se on ollut semmoinen merkittävä, sitä on myöskin geneettisesti tutkittu nyt, että monet semmoiset, että se on semmoinen geneettinenkin raja Suomen sisällä, että tavallaan muuttoliikkeet on monesti seurannut Pähkinäsaaren rauhanrajaa myöskin ennen kuin sitä rauhaa on solmittu ja sen rauhan solmimisen jälkeen, sen jälkeen kun se raja on muuttunut. Ja siinä on semmoinen tietynlainen luonnontieteellinen ero näiden alueiden kesken, että se on myöskin semmoinen kulttuurinen raja Suomessa ihan riippumatta siitä, onko sitä Pähkinäsaaren rauhanrajaa solmittu. Että monesti karjalainen asutus levisi nimenomaan enemmän tuonne pohjoiseen päin aluksi varsinkin, ja sitten hämäläinen asutus levisi tuossa Pähkinäsaaren rauhanraja länsipuolella enemmänkin. Joo, sitten siinä on vielä Savoon liittyen, niin tosiaan Savonlinnasta kuva ihan merkkinä, että se Savonlinnakin oli tämmöinen puolustuslaitos, että se oli tosi tärkeää, että siellä oli asukkaita tuolla alueella, että sitä sitten pystyttiin puolustamaan venäläisten hyökkäyksiltä. Ja sitten siinä on tämmöisiä Savonlinnan museosta tällaisia rautakautisia työkaluja, että siinä on verkonpainoja ja keihäitä ja tuommoinen kirves ja sitten nuolia. Eli tätä tämmöistä rautakautista asutusta tosiaan löytyy myöskin Savoosta. Se oli silloin pääosin vielä hämäläistä. Sitten vielä muutama sana Inkeristä. Eli tosiaan, niin kuin sanoin, niin sinne aluksi muutti Viron suunnasta niin näitä vatjalaisten esi-isiä. Ne asuu varsinkin siinä Länsi-Inkerissä. Inkerihan on semmoinen, tavallaan Pietarikin on alun perin kuulunut Inkeriin, mutta sitten varsinkin se tavallaan se maa-alue siinä Pietarin ja Viron välissä, niin se on se Inkeri. Ja sinne tosiaan sitten alkoi muuttaa vatjalaisten jälkeen, kun monet alueet siellä autioituikin aina välillä, niin sitten Karjalasta väestöä, niistä tuli inkeroiset, mutta sitten inkeriläiset, mistä niin nämä nykyiset, mitä Suomeenkin on tullut polveutu, niin heidän esi-isät muutti sinne Inkeriin 1600-luvulla Ruotsin suurvalta-aikaa. Siinä aluksi koitettiin saada luterilaiseksi väestöksi Saksasta talonpoikia, mutta ei oikein sitten jostain syystä tykännyt olla siellä. Ja sitten kun tosiaan ryssät hyökkäsi sinne, niin se sitten oli semmoinen viimeinen niitti niille, että sitten lähti viimeiset niin saksalaiset ja alkoi enemmän tulla sitten Suomen puolelta Inkeriin porukkaa. Ja Savosta tuli
sinne paljon ihmisiä ja heitä sanottiin sitten savakoiksi ja sitten Äyräpäästä eli Karjalan kannakselta karjalaista uudisasutusta, mikä oli kuitenkin luterilaista ja heitä sitten olettiin kutsua äyrämöisiksi. Eli tämä Inkeri, tämä alue sieltä Pietarista Viroon, niin tämä koko Suomenlahti, niin se on tavallaan ollut Itämeren suomalaisten kansojen tämmöinen ympäröivä vielä tuossa 1500-luvulla. Et sitten venäläinen asutus alkoi todenteolla tunkemaan tänne Suomenlahden rannoille vasta sitten oikeastaan Pietarin suuren aikoihin. Et silloin perustettiin Nevanlinnan paikalle niin Pietarin kaupunki. Ja nythän tietysti se Suomenlahden pohjukko on venäläistä aluetta. Siinä on tätä 1500-luvun asutusta, niin tosiaan asutus oli silloin levinnyt tuolla Itä-Suomessa tavallaan Saimaan rannoilla niin aika laajastikin tuonne pohjoiseen päin ja sitten Länsi-Suomessa niin joenvarret oli pitkälle suomalaisten asuttamia ja Länsi-Pohja, eli tuolla Tornionjoen länsipuolella, niin siellä oli myöskin suomalaisasutusta jo 1500-luvulla siinä ei silloin ollut sellaista valtakunnan rajaa tuossa jokien varsilla. Et tuo sisämaa oli tosiaan pitkälle silloin vielä saamelaisten asuttamaa. Ja no tässä mun kartassa, mikä niin näette sen, niin tuo Inkeri, mikä tosiaan tuo Viron ja Pietarin välissä, niin sekin oli silloin suomalaisten asuttama jo aika pitkälle, nimenomaan näiden inkeriläisten, että inkeroiset ja vatjalaiset oli silloin siellä vähemmistönä ja sitten myöskin Vienassa ja sitten siellä Äänisen rannoilla, mitkä ei tuossa kartassa näy, niin sielläkin asuu sitten näiden Länsi-Suomesta tulleiden suomalaisten jälkeläisiä. Että täältä Turun seudulta niin suomalainen asutus on tosiaan levinnyt sitten aika laajalle alueelle ja tässä 1500-luvulla. Joo, siinä on näitä lähdeteoksia, mitä mä käytin. Eli osa on tosi vanhoja 30-luvulta ja osa sitten on ollut vähän nuorempia. Ihan viimeisen, oliko se 2020 vuodelta tuo aika perusteos, jos kiinnostaa tämä aihe, tai se kertoo lähinnä vähän vanhemmasta historiasta, miten suomalaiset tuli Suomeen, mutta jos se kiinnostaa, niin kannattaa kyllä lukea tuo Homo fennicus. Se on ehkä vähän semmoinen nykymodernista näkökulmasta kirjoitettu, mutta ihan kiinnostava kirja. Joo, onko kysymyksiä? Jes, Tuukka. Heti semmoinen kysymys, että jos katsoo noita sun karttoja, että suomalainen tai Itämeren suomalainen moderni nykyaikaisempi väestö on kehittynyt Viron alueella, lähtenyt sieltä sitten siirtymään pohjoiseen, niin tässä vaiheessa oli vissiin geneettisesti vielä suhteellisen läheisiä keskenään, eli tämä eriytyminen länteen ja itään on tapahtunut sitten myöhemmin. Niin missä vaiheessa, mihin vuosisataan sijoittuu noin se, että milloin itä-suomalaiset ja länsi-suomalaiset alkaa erottua toisistaan voimakkaasti, ja mihin heimoihin pohjautuu se ero, että onko itä-suomalaiset muodostunut eri heimoista kuin länsi-suomalaiset? Se on hyvä kysymys ja mä itsekin olen sitä vähän ihmetellyt. Mä muistan, että mä oon joskus katsonut, kun sä Piittässä tunne juuri se oma esitelmä. Ja mäkin olen pitkä ajatellut, se johtuu siitä, että täällä tosiaan on ollut sitten enemmän tällaista eurooppalaistyylistä asutusta täällä lännessä. Mutta nämä tosiaan, mitä mä tässä sanoin, niin se perustuu näihin hautalöytöihin, mitä on ollut keskiajalta. Ja siinä näyttäisi tosiaan, että tämä Länsi-Suomi olisi ollut enemmän niin kuin Itä-Suomi nykyään. Että se on olikohan nämä nyt, jos mä oikein muistan, jostain 1200 ja 1100-luvulta, että se eriytyminen on sitten tapahtunut sen jälkeen tämän perusteella. Ja mä nyt itse en oikein tiedä, mihin muualle sen olisi voinut sitten ajoittaa tuossa sitten, kun jotkut sanoivat, että 1500-luvulla olisi ollut joku tämmöinen pullonkaula Suomen asutuksessa. Mutta joo, nämä on vähän näkee jutut, kun näitä on vasta alettu löytämään, niin niistä on vähän huono vetää hirveän pitkälle meneviä johtopäätöksiä vielä. Kiitos ajastanne.